Miten mä träkkään tätä jätkää? Mistä mä tiedän? Eiku toi kompassi osoittaa sinne, ahaa. Siitä vähän ruokaa kaikille. Okei. No siis, jos sä oot... Mä vaan lähden niinku veneellä tonne päin. Mut pystyykö se tappaa mut? Mä tietääks tein lukenut Se voi olla meren keskellä. Älkää nyt tulko samaan veneeseen. Voiko se tappaa mut? Ankka voi tappaa teidät ja te voitte No tappaa niin. Ankan, mutta ette voi tappaa keskenään toisianne. Respawnaankohan mä? En mä nyt viite kysyä niin paljon kysymyksiä. Ei se, kyllä mä... Voisin välillä tehdä Ankan koordinaattiliikkeen, koska jos kaikilla kompassit ei toimi, niin... Hei, tuolla on kylä. Onks tää Ankan hardcore? Tietääks joku? Tai niinku ihan niinku kenellä mä puhun? Tää on muuten hyvä kysymys. Mut täällä on varmaan... Hei, no ei tää ehkä oo se hardcore, kun se olisi ehkä luutanut tän kylän. Mä pistän vaikka tossa 20 yli ensimmäisen. Paljon kello? Kello on 16. Ensimmäisen koordinaattiliiken. Aikokohan tää Jalppa puhua tän koko eventin ajan, koska tää häiritsee mun videota ehkä vähän. Me voidaan tehdä siis... Oi vitsi toi Iron 3. En mä viiti pölle, en mä ilkeä. Mitä? Vähän leipää. Heitetään nyt kaikki ylimääräinen tonne. Meillä on pihvi. Miksi mä otin Miksi mä oon taas fiksu? Mä olen fiksu pelaa. Ehkä mä menen pöllin nyt aina. Moro! Haittaako jos mä lainaan tätä vähän niinku... Kiitos. Mennään. Okei, no jassa. Mä ilkeä. Oisin ollut ilkeä, jos olisin saanut ne siis, mutta... Tää ei todisteta. Tää kyllä nyt ei oo yhtä hyödyllinen. Jatketaan tänne kompassin suuntaan, jos se kerran osoittaa Ankkaan. 20 yli tulee ekana. Mikä tulee ekana? Mitä? What? Mitä sitä tarkoittaa? Mä en ymmärrä. Left klikkaamalla. Ahaa, kiitos vinkistä. Eli 4, 1, 8. Oi voi, nyt lens. 4, 1, 8. Eiku 4, 5, 1. 4. Eli tähän suuntaan. 1, miinus okei, joo, tonne on pieni matka. Onko siellä loottia? Vitsi kun mä en tiedä yhtään mitä täällä tapahtuu. Jos siellä on jotkut ihme hullut kamat, niin se ehkä olisi kovin mukavaa. Oi vitsi, et pöllistä kultaavana. Kiitos. Oi. -1000 on oikeastaan aika kaukana. No niin, nyt laitetaan ekat Ankan koordinaatit sattiin. Ankan ekat koordinaatit ovat... Me nähdään ne Mä en osaa kirjoittaa tätä sanaa. Niin, näette koordit muuten varmaan. Joo. No niin. Kaikilla ei toimi. Ei. Noniin. Elä viiti. No kaikki spamnaa nähdään spawnilla, Pikkuhiljaa. vittu kyllä. Rollback siitä. Ankka. Hetkonen, mitä mä oon jotain... Ei tää rollback on Monta ihan sataa oikeasti. blokkia, mä oon niinku tullut... Tää on vähän backupannut Hetkonen. Tossa nyt... Sä oot nyt taas... Missä sä just... No ei selvästi oo backupannut, hei. Mä en oo ihan varma, että... Mun Mä pitää en varma, jos päästä tapahtuu, sinne koska- kylälle. Mulla ei oo niinku mitään kamaa vieläkään. Tää on vähän paha homma. Okei, no toi on hyvä asia sitten Noniin. tietää. No, jatketaan. Restart. Tosta nyt rollback, niin Oho, mä annan kaikille nyt 16 akuakin. no toi on ihan hyvä. No nyt äkkiä vaan tehdään näin ja... Mitäs kaikkea mulla oli jotain tällaista, mulla taisi olla. No niin, nyt äkkiä mennään tänne. Mä haluan päästä sinne ihme kylään. Jos mä nyt saisin se Iron 3 vaikka. Meillä on vaan 1 pihvi. Mun pitää kohta kysyä niitä pihvejä. Mä vaan haluaisin ihan ekana yrittää saada ton Iron 3, jos se on tullut sinne takas. Mä en tiedä onko se tullut takas. Ei se kyllä ehkä oo. Saisko pihvit takas? Ei se Iron 3 oo täällä enää, oh no. Onkaan se mun Ruined Portaali?
No niin, saisiko ne pihvit takas ihmiset? Toi on muuten itse nyt vähän lähempänä toi ankka. Mä toivon, että se mun Ruined Portal on siellä jossain. Juustoleipä 2000, toi on oikeastaan aika hieno nimi. En halua antaa niitä pihveä takas, toi on vähän ikävää. Missä kaikki muut on niinku? No mikä toi on? Se on hevonen. No missä tää on? 4, 9. Okei, se on pelottavan lähellä. Patsi, jos mä... Ei vitsi, mä katson toi oli se. Älä anna mulle sydänkohtausta. Mut jos sillä ei oo mitään kamaa, niin mitäs mä vion tappaa saman mun puuaksella? En mä kyllä. Mä hävisin. Ankka on varmaan parempi PvP:ssä, mä uskoisin. Miten minä mä nyt juoksen tän tyypin kanssa? Ja missä mä halusin mun pihvit takas, niinku tiedättekö te? Jos mä tapan Ankan, niin sitten tää tulee pääkanavalle tää video ihan niinku... Se on sitten... Se olisi ihan coolia ehkä. Mä nyt en tiedä miksi mä halutaan juosta tonne. Mun pitäis ehkä... Olis kiva löytää joku kiva luola tai jotain. Ankka on nyt ihan väärässä suunnassa. Mut mä en tietysti halua mennä sen liian lähellä vieläkään. Ja oi vitsi, musta tuntuu, että saattaa olla jopa tulossa tänne suuntaan. Joka tossa on koko aika lähempänä. Okei, ehkä mä nyt lähden tänne. Morjens Ankalle. Morjesta. Mä menen odottaa sinne, minne ihmeessä se on ikinä menossa. Nonii. Tänne, no niin. Ihanaa, ei hätää ihmiset, ei hätää. Okei. Tää on joku crafteri, toi on mielenkiintoista. Tää on mielenkiintoista. Kenen crafteri? Mä en tiedä. Jos mä löytäisin joku luola, niin olisi oikeesti kiva. Pitääks mä hakkaan näitä siitä, jos mulla ei oikeesti anneta näitä pihveä. Ihan varmuuden vuoksi tosta on vaan. Ehkä me voidaan tehdä jotkut Nether armorit. Aha, mennään Nethereen, toi on muuten hyvä idea. Mä en tiedä miten jos Ankalla ei oo valmiiksi kamaa, niin mitä sä ajattelee voittaa nää kaikki, vai onko se niinku harjoitellut hirveesti PvPtä? Venä, jos täällä olisi skeletoneita, niin mä voisin hankkia noita susia. Toi olisi muuten oikeesti aika taktinen. Mä nyt en tiedä onks tänne, onko se tulossa niinku tähän suuntaan? Se pysyy paikoillaan, okei. Okay. Se pysyy paikoillaan. Miksi se pysyy paikoillaan? Se meni jonnekin ihme kuoppaan ja pysyy siellä koko loppumatsan. Se ei liiku. Miten joku saa timanttia? Ne on niissä luolissa. Munkin pitäis vaan mennä johonkin luolaan, mutta mä vaan niinku en oo menossa. Venä, mut miksi tää on paikoillaan? Mä oon niin hämmentynyt. Mitä siellä tapahtuu? Hei, mä sain mun pihvit takas, okei. Okay. Mä en ymmärrä mitä Ankka tekee. Miksi se on paikoillaan? Joo, kato, nyt on ihan okei. No niin, mut skämmättiin niin mut skämmättiin niin. Ketä mä träkkäsin tossa äsken? Mitä? Miinus... Eiku aina niitä kompassia osoittaa, joo. Mennään eli eteenpäin vaan. No niin, eihän tässä mitään hätää. Mut se kuitenkin näyttää pysyvän paikoillaan. Vai pitääks mun joka kerta niinku klikata se uudestaan, että se liikkuu? Ei, ehkä ei. Mä en tiedä. 24. Se on jossain maan alla. Vitsi, munkin pitäis löytää joku luola. Kaikki muut saa niin hyviä kamoja. Miksi se on menossa jonnekin random suuntaan? Tää on ihan varmasti se hardcore maailma. Tässä olisi jonkunnäköinen luola. Ehkä me nyt vähän aletaan, mutta mä pelkään, että jos mä menen johonkin luolaan, niin ihan kohta se Ankka kuolee ja sit mä tulen tänne tapahtumaan ihan turhaan ja mä voisin olla editoimassa jotain toista videota. Se olisi ihan kiva päästä sinne. Mä nyt en tiedä miten mä päästään takas ylös. Venä. Ankka kuoli. No niin, GG, hyvä eventti. Kiitos ihmiset. Kiitos kaikille, jotka oli täällä mukana. No niin, let's go. No niin, hyvä eventti.
Mikä tää on? Miks mulla on tämmönen? Miks mulla on 2 tämmöstä? Miksi? Niin kuuluu laittaa päähän, ei minnekään inventoriin. En oo laittamassa päähän. Kuka sinäkin olet? Ei, oi, morjesta. Ankka, täältä mä tulen. No, miksi mulla on päässä alkaa salonki? Aha, 3 pihviä, kiitos. Tuosta löytyy Ankan ekat kordit. Mutta kiitää kyllä veneellä aika kovaa poispäin, että laitetaan 16.010 uudet koordinaatit. En mä tarvitse sen koordinaatteja, kun tää kompassi antaa ne. Kuka tää ei, no älä viiti. Annetaanko erikoisitemi taas? Laitetaan... Okei, no joo. Tosta Et 5 sä oo logia. siihen. Eiku buttoni. Noin. Morjens. No, nyt tehdään... Laitas tästä. Okei, no en mä pysty. No jai. Tää on hyvin hidasta. Aha. Mä toivon, että ei pölli mun Kiva. venettä tai itseään. Kaikki tarvii. Okei, Ankka on lähtenyt näköjään jonnekin tonne suuntaan, mä luulisin. Tonne maalle siis. Me ollaan aika vaarallisen lähellä Ankkaa niinku. Se on 500 blogin päässä enää. Ja meillä ei oikeastaan mitään lootteja, joten meidän kannattais ehkä alkaa lootata. Okei, täällä on näköjään tämmönen torni. Mä luulisin, että se on ehkä käynyt tuolla. Hei, tuolla vois muuten... Eiks näissä igluissahan voi olla niitä ihme kultaomenia? On. Let's go. Eiku mitä? What? Mitä tässä tapahtuu? Täälläkin on luultavasti sitten jotain kivaa kamaa. Aha. Hei. Ei oo fresh. Noniin. Ei oo mitään järkevää. Ei vitsi, toi ei ollut värtti. Mikä tää on? Mitä tää kuulostaa? Mikä toi on? Ei. Mikä toi ääni on? Mä en oo tosta ihan varma sitten niin. Ankka on nyt ihan järjettömän lähellä. Mä en tykkää sitä miten lähellä se on, mutta meidän pitäisi ehkä kaivautua maan alle. Mä toivon, että me nähdään se ennen kuin se näkee mua. Okei, täällä on rautaa tässä maan päällä, joten otetaan nyt tuo tosta ainakin. Sitten jatketaan matkaa kohti Ankkaa, vaikka sillä on luultavasti, mä luulen, että sillä on armoria, joten ei vielä haasteta sitä kuitenkaan, mutta yritetään nyt pysyä sieltä niinku 200 blogin päässä siitä koko ajan. Oh no. Mitä? Täällä on joku random ihminen, mitä? Okei, toi oli aika yllättävää. Se on kova tatti ja normaali tatti. Alright. Ippe on varmaan tervetullut, mä olettaisin. Miksi ne... Eiku joo, ne tekee tässä samaa taktiikkaa, joo. Mitä, näettekö tässä vai? Miksi te ootte noin hädessään? Mä en luita. Venää, mitä? Se häipyy ihan hirveän nopeasti, mitä tapahtuu? Okei, se löysi joku jäävene paikan, mä aloittaisin. Mä nyt seuraan näitä tatteja, että ne ehkä varmaan tietää minne mun pitää mennä. Okei, täällä on kylä. Sä saat sen veneen itsellesi takas. Okei, onks tossa Ankka? Onks Ankka tuo? Ankka on tuolla ihan vieressä. Siinä se on, ihmiset. Moi Ankka, miten menee? Okei. Menikö se netteriin? Okei, se ei mennyt netteriin. Hei. Venää. Tuleeko se? Minne se meni? Vitsi. Ei se kai tuu, en mä usko, että se tulee. Oi, tuolla se on. Oi, moi Ankka. Moi.
Joo, okei, no nyt me tiedetään missä se on. Täällä on It's Ei, no mä haluan nähdä jos tää tappaisi ton. Okei, Ankka meni netterään äkkiä sinne sen portaalille sitten, jos ei tuu heti takas. Mä luulen, että se on ehkä träpännyt ton, mä luulisin. Se ehkä träppää sitä, mä pelkään. Ei kun ei, se meni jonnekin heti. Moi, moi. Oot sä varma, että me halutaan mennä sinne? Meillä ei armoreita. Oot sä varma? Ilman armoreita. Osaa se PvPstä? Oot sä hyvä PvPssä? Onks tää mun uusi paras kaveri? Sillä on sama nimi kuin mikä mun toinen nimi on. Se on ehkä hyvä merkki. Soho. Joo, älä kysy, Venä. Tuoks mä, en mä uskalla, tietsä. No mä annan tän portaalin nyt ihmiselle. Ankan portaali on 699, 63, 37, 31. Mä en tiedä saaks mä liikkaa mutta liikkasin nyt kuitenkin. Ehkä mä otetaan vähän matskua tästä kuitenkin. Mulla ei ole hyvät lootit, mä en haluis mennä vielä. Kato, täällä on kuvatatti, moro. Moro jätkällä. Mä nyt kopioin tätä, mitä itse ei teki, koska mä luulen, että sä saattaa ehkä osata pelata. Tosiaan tracking kompassilla pystyy tämmöistä trackkaa sitä maailman spawnia. Mut mä en tiedä sitä kummassa on enemmän järkeä mennä Hankan portaalille, jonka koordinaatti Ippe juuri äsken laittoi chattiin, vai mennä maailman spawnille. Mä toivon, että... Tosiaan jos menette sinne Hankan portaalille, niin se on siinä ihan suht lähellä. Niin. Mikä äsken oli. Mä en tosta ei no. Vitsi, en mä usko. Mä tuun kuolee. Mulla ei armoreita. Ei tää on vörtti. Ihmiset. Yrittääkö Ankka läpäistä peliä? Yrittääkö Ankka läpäistä pelin? No missä? Okei. Okei, kyllä se yrittää. Okei. Selkeäs. Eli meidän ei edes tarvi mennä netteriin niinku ei hätää ihmiset. Okei, nyt mennään nyt katsomaan minkälainen meininki täällä netterissä. Mä luultavasti tuun kuolee. Ei kun Ankka kuoli. GG. Hyvä matsi ihmiset. Hyvä matsi. Ankka on nyt kuollut skeletonille. Siinä oli kyllä gastia tuo. No miten nää tyypit reagoi, jos mä saan tämmösen Toi itse ei ole yhtäkkiä? mätkyttämässä vieressä, että... Miten nää reagois? mä saan yhtäkkiä tämmösen achievementin. Mitä? Huomaaks kukaan, jos mä saan yhtäkkiä tämmösen achievementin? Nyt laitetaan testi tähän väliin. Mikä tää torni on? Okei. Tappoks itse ei? No itse ei olisi, joka oli mun veneessä aikaisemmin, ja sit me oltiin hyviä ystäviä. Moi itse, no moi. Hei. Et sä tapa mua. Oh no, sota alkaa. Oh no. Tanuliini, me ollaan ystäviä. En mä edes tiedä miksi me ollaan ystäviä. Okei, ei se tapa mua. No mähän voisin tappaa täällä väkeä, jos mä haluan. Moi. Haittaaks jos mä tapaan sut tähän väliin? Ai vitsi, mä oon pahoillani. Mitä hyötyä tosta oli? Jos mä menen tuohon alle, niin mä kuolen. Kaikki hakkaa toisaan, ymmärrättekö te? Ei, miksi mulla on glowstone päässä? Moi. Onks PvP pois? Mä testaan lyödä jotain. Okei, se on pois, ei hätää.
Mä voin heittää mun kilven menee. Okei, no niin mä jahtaan sua, Lähi juoksee. Mulla on tämmönen torvi, tää on ihana. Pitääks mä vielä olla täällä? Voinko mä mennä soittaa tää torvea Jalpan luokse? Aina mä loppuu blogit kesken. Hei. Onks tää kiva torvi? Tykkääksä mun torvesta? Onks tää kiva torvi? Se on vähän pihveä jos se heittää. No niin mä hyppään tänne veteen. No Ankka häipy, niin kyllä mäkin saan varmaan häipyä. No niin, kiitos, että katsoit tämän videon. Muistakaa tilata, tää on kakkoskanava. Tää on hyvin epätunnettu kanava. Miksi mun desktop näkyy teille kaikille? Eli kaikki tilataan mun kakkoskanavan. Täällä on 53 tilaa. Tämän videon jälkeen mä haluan nähdä 54 tilaa ja onko se mahdollista. Ja sen lisäksi Ippe-kanava. Tänään mä en päättänyt pelata mitään, vaan te tilaatte myös tän kanavan, jos te ette ole tilannut sitä. Ja morjens!